saavuttiinkin tämmöiseen vähän erikoisempaan paikkaan taas. Täällä on vähän luonto jo tehnyt tehtäviä. Saapahan nähdä, että onko meille avoin ovi. Täällä on kolmekin rakennusta, niin mennään nyt johonkin käymään. Tuossa ne on. Ovi on lukossa, mutta ikkuna on auki. Kasvillisuus on lannut tämän sisäänkäynnin tästä. On. Käyväs tutustuun tänne. Tämä niin kuin sitten, kun tämä pienempi viheri ja joku kesämökki vai saunanomakki vai mikä. En tiedä, käyvään katso. Hassu, että ne on niin kuin nämä lähekkäin tehty. Kävin vähän ennakkoon kahtomassa, niin ovi löytyy täältä. Sisällä en käynyt, mutta... Ovi joo, auki joo. Jos sä kuvaat, niin haluatko sä tämän lamppuskin? No mitenpä me teemme? Laita lamppu muu. Jos varmaan kaikista hereppää. No nyt ne on ne saatanan sääsket sitten. Että se suurin piirtein käsittää se, ettei se lamppu. Jaha. Tää taisi olla aika äkkiä nähty. Näette, että olisi ollut vähän isompi kuin ulkoapäin kautta. No, really bit bigger than this from that. Yeah. But they like made a extra room to put off some rooms. Yeah. Also there. No, it's the window. Mihinkäs sitä ollaan menossa? Tää on tämmönen yleisavain. General key from openness. Oli. There's a treasure buried under the floor. Niin mietin vaan, että onkohan tässä nyt tyyli, että tuolla olisi joku huolonen, mutta se on vaan paha meillä pistetty umppa. Sitä me ei tiedetä. Sitä emme oikein voi ottaa selvääkään asiasta, kun ei kuulu meidän tapoihin rikkua poittu. Täällä on sauna, mutta tänne käy. Miksi on näin pitänyt laittaa umpeen tämmöisellä tuntilevyy? Kivasta ei näe. Ei, mutta kyllä siellä sauna on. On niin kuin suihkunurkka. Vesi ympäri pää ja menoiksi. Not in inside anything anymore. Okay, that was class. Eteenpäin niin, että heillä. The class is so old, there's moss growing on it. Doesn't look like a plant. Doesn't look like a plant. I found it got nice plants on it. Toinen kerroskin taisi, mutta sinne ei varmastikaan ole sisäkäyttö pääs. Niin kuin vähän näyttikin, niin saunan rakennushan se oli sitten. Mm. Do you think people really live in such a small building? I'm spending time.
Täällä on ainakin kunnon yläkerta tuossa asuinrakennuksessa. Ainakin ikkunan kausta päätellyt, jos ei muuta. On joo. Ja tuosta jos kuvaat vähän tonne rappustetta tikkaatte suuntaan, niin näkee, että ainakin seinä on ihan hyvin ilmasta. Siinä olisi joulukuusia nyt sitten. Savupiippu näyttää siltä, että se kyllä on sortumisvaaras. You would say that after putting on mosquito spray they would stop trying to bite us. Taas on kuule komia sateenkaari. Miten meillä on aina tämä tuuri? Meillä on tuuria tänä kesänä. Lukuisat seuraajat pääsee jälleen kerran nauttimaan tästäkin ihan uudesta. It's a sign that the skies are approving of the air. Oletko käynyt etukäteen tsekkaamaan, että miten päärakennus? En oo käynyt. Mikä sitä mennään sitten? Mä pysyn edessään. Mä en tiedä se päin. Se on some glass, no, so be careful. Okay. Siitä ei pääse. Siitä muuten ei. Ei pääse puhumaan. Ei. Mä se, että tästä pääsee, kun siitä on toi ikkuna tippunut maahan. Reminds me of the zombie game. Tää nyt on oikeastaan aika helppo, että saa edes lasia yhtään. Katsotaan, mä saan teille oven auki. Joo, se olisi kiva, niin meidän ei tarvis kiivetä tuolla. Saanhan minä. Tässä on jo tota turvannut jumme. Sinä takin nauhoja pestettykö, ei se auki. Mitä? Se on sen verran niinku jumissa, että minä en sitä saa auki. Voippa. Kato joo, siihen on taas isketty tämmönen. Jos mä otan sen kameran siksi äkkiä, että sä tulet tänne. Nyt ei pysty kuvaamaan mystistä aurinkolasin miestä, kun sillä ei ole aurinkolasit silmillä. Saatana. Ja aurinko lasit silmille. Hey, in good condition. Except that it's slightly at an angle. Jaa, sitä on hirttä narukia oottamassa. Like you know, for hanging purpose. But at least it's not tied in a hanging tree. Taikka sä komentoisi. Mä oon niin hyvin tähänkin asti. Katsoppa. Omia purnukkaa. Tää on vielä tavaraakin. Puun kyllästysainetta. Ai. Haluatko sä mennä sinne? Mä tiedän, mutta mä oon mä kahtoo, mitä siellä on. Siellä on jonkun tuoli ja se on siellä istunut. Tässä rappusekki, se jatkuu aika pitkän. Saisi vähän sitäkin kuvaa sen lampun kanssa. Kellari, mihin se kolmas veripoika on pistetty pille. Yläkertakin löytyy. No, ehkä saadaan me sitäkin pystyä tsekkaamaan tässä, kun nuo rappuset ainakin näyttäisi olevan ihan kunnossa. You're interested in going in? Yes. Indeed. Well, the second floor, not the basement.
että ja tavaraa. Kyllä. Tuoksahtaa kyllä hieman tämä. Tää on tullut tää katto alas. Ehkä me ei sinne yläkertaan mennä sitten kuitenkaan. No ei välttämättä. Ei houkuta oikein. Käy sisustasta tuossa on myös. I think this used to be a mirror, but it's not really mirroring anything anymore. Taiskahtaa aika. Näkyykö oma kova? Ei näe, mutta käyhän istuun tuohon kiinni. Now we can be real burglars. Let's keep them safe. Estääköhän tämän mua? What is... Ah, mushroom? Ja sä varmaan rösää. Ei. Susi, mä otan vähän testi. Katsoppa. There was a small hole on this side. Vaan vähän tästä luukosta. Tuo menee varmaan kellaa. Eli tämä tasa lattia sen tämä ansa luukka. Eho. Jos vähän sitä valua söi sinne. There's me. There's... Is there like planks in the another floor? Something underneath or what? Surprisingly thick. Yeah. Into something underneath maybe. It seems to be. Is it maybe wood layer, concrete. And that's right. I think I know where the mushrooms came from. Look above you. Ah. Lähiä kuvaa tuosta. Rice on the stove. Tää on vihäteä penkki. Hei! Moi! Just take the long road, right? Sauna rakennus myöskin tästä hyvä, että näkymät sinne. On joo. I'm not sure how safe it would be to go upstairs. You can take a break move from the stairs. Slightly damp only. Hey, there's old newspapers on the floor. But it's far away. Anyone daring to get it? No. This we could see the year when this has been built. There's a ground, like normal outside ground under the floor. Mitäkkä löytyy, jos joku on? Saako aurinkolasin mies tätä veikata, että milloin tämä on rakennettu? En kyllä rupia veikkaamaan. Otan sinne hämmästä vehistä. Susi saisi yhden niistä. Uh-huh. At least that's when the floor was made. 1957. Who's getting married? Tästä kahvipakettia sinne. 265 markka. Okay. Joo. Jatkammeko me tästä matkaa?
ehkä. Sen verran, että ainakin vilikasta vähän, että kestääkö nuo ensimmäiset rappuset. Tell me if it looks like they're starting to collapse. Mm-hmm. I feel sturdy. They sound sturdy too. Nää on tavaraa kyllä jonkun verran. Toiminnaa. But it doesn't sound that. Yeah. More is not always sturdy. Yeah. Täällä on pari semmoista laatikkoa, missä on tyhjiä pulloja. Marko, sokeroitua appelsiinimehua 0,75 litraa. Sillä on sen näköisiä ainakin, että näillä on niin kuin ikää, että ei näytä tänne tuotu ihan vasta. Selluloosa huonekalu lakkaa. Epäilyttävän näköistä nestettä oli kyllä tässä yhdessä pullossa. Lähdevesipullo, hieno. Näetkö sä tästä? Tämän näköistä settiä täällä on. Oho, nyt löytyy komia. Tunnistaakohan aurinkolasiin mies, että minkä ikäinen tämä pullo? Hartwell Jaffa. Lasipullo saa isas. Täällä sitä ei näy äkkiä, mutta jos sä haluat, niin tuu toki ottamaan vähän tuntumaan, että minkä näköistä täällä on. Täällä on vissi joku huonekki tuolla takana, mutta mä en oikein tiedä, että kannattaako sinne mennä. There is even some room here. Like separate room. En kyllä suosittele tuolla kävelemään. En mäkään. I'm not gonna go there. Eiköhän tässä kaikki, mitä tässä on semmoista nähtävää, niin on suurin piirtein jo nähty. Be nice to see, but not really safe. Ellei joku haluaa tuonne mennä henkensä kaupalla, niin tämä on varmaan nähty. Kyllä varmaan on nähty nyt tämä paikka. Indeed. Like this. And the secret room upstairs. That's what I meant. It's nice at least that someone made the entrance for us. Yeah. Sitä mäkin jääny muuten näkemättä. Niin olis. Tämä päärakennus oli tässä, mutta käydäänkö mä vielä vilikasemaan sitä, mikä navettarakennus se nyt sitten on. Joo. Sammutan vaikka hetkeksi sinne. Teemmepä näin. Voi olla, että tämä keikka jää vähän lyhyemmäksi tuosta ovesta päältä. Tätä ei ole tämän näköinen tuolla ovi, joka näyttäisi olevan auki. Miksi lamppu ei toimi? And there's plenty of fire. Sä laitat sen väärin päin päin. Perkele.
I can you help me? Tämäkin voimme leikata pois tämän välikohtauks. Pahoin pitää. Tai sitten en. His legs are pretty old. It's not really made for tall people. No. Not really, I'm not tall. Shame. Not apparently not for this at least. Sitten mä oon kattila huomioon. Onko siinä saunan? Ei täällä mitään saunaa ole. Täällä on valonkatkaisia, mutta valot ei tuu päälle. Onpa harmi. Mikäs se tämä sitten? Tii. Jonkun sortin tämmönen säilytyslaatikko. Kauhia syvä. It's not very deep, some kind of storage box. Baby. Hattu siitä taavilla. In the calendar that you can fill in the year yourself. It says 19 and nothing. Arvoisa maidon tuottaja, maitojen keräily joka toinen päivä lokakuun alusta. Ja hirveästi tekstiä. Kunnioittajien Laaksojen maitokunta. Koskaan kuullutkaan tällaista firmasta. A kind of letter from Milk Delivering Company. Katoppa tuon alle mitä siellä on. Siinä on kans joku tämmönen tuotellista meijerille. I suppose maybe this was the milk deliverer. Yeah, like one of those local farms producing milk. Tää kaappi on kyllä hieno. Mitäs sieltä on? Olisiko Vatserin muumikuppia siellä? Ei taaskaan. Vielä on toivo. Olisiko unelmoita? Ei. Newspaper from 1982. It's pretty old as well. Mikä kuin roskakori vissi. No again, that's the 80s. Täältä mennään kiinni. Sekin tuholainen. Tässä viime. Niin. Naiset hoittaa. Niin ne tekee. No me katsotaan päältä. Se perinteinen tarina. There's still some food left. Nom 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 nom. And there is a... Dead something. Kato muuten. Oh, another dead something. It looks like a dead rat. I'm not sure it was dark. Yeah, that looks like a dead mouse or something. Yep. Or maybe a... What do you call that? Look there. With a pointy nose. Yeah, that's a lot bigger. Me varmaan tätä ruveta kuvaamaan tätä rottaa videon. Ei varmaan. Jos kauskin näköinen kenestä. Look at that mice called again with a pointy nose. Like this big mice? Very small ones. Ones that we've trapped sometimes. Ah, my boss here in Finnish, a very small one. Yeah. Didn't know the English name. We used to. Another Dutch one. Maitokärryt. Trimmeri. Ja Mirko Virtaa tarvistetaan. Tää johto ei oo kovin häävin pitkä. Missä on lähisähkö? Missä se sähköpistoke on? Connected to a battery pack? Mitä varmaan tässä jossain, mutta ne ei toimi. Joo.
And a sled. Ja meis potkukelekka. And plenty of stuff to cover your car with. That's not come handy. I wonder what this is. I'm looking for bees. Oh, it's just a drawer. Tää oli se meidän palakinut. Sisäkön verme. Ei ole edes hopiasta tehty. No ei tietenkään. Look at this. It's a lamppost with an attached drill. Yeah, yeah, so you can drill it underground. That's pretty cool. Effective. Anyone wants to see the attic? Maybe. Hey, what are the hand lawnmower things? Nyt mennäs käy vahingossa. Ui! Grim Reaper anyone! Yes. So who wants their head chopped off? Don't kill me. I'm too young and beautiful to die. Maybe we could put it here and then the day it collapses, fate decides who dies. Maybe not, we don't want to risk anyone. Of course not. Tähän voisi vielä kestääkin. En lähde kokeen. Kumma. Hui. Kyllä ne vielä meidät tappaa. Joku. Eiköhän. Tässä joku lankkaisu tullut. Suottako me tuolta kierretään? Huh? That's not fair. That's clever. This time. I haven't seen the red. No. Yeah. Onko se kaikki sitten käyty läpi? Kyllä se varmaan on, joo. Kaikki hauska päättyy aikanaan myös tämä keikka. Komia auringonpaiste. Sateenkaari on jo mennyt menoon. Ja... Ehkä niin. Me lopetellaan tähän sitten. On muuten tapahtunut ihmeellisiä asioita. Ollaan saatu jo 10 seuraajaa täyteen YouTubessa. 11. 11. Tämä uusimmat tilannepäivitykset aurinkolasin mies kertoo. 11. Ei siinä, että tilaa on muillekin, että klikatkaahan tuota nappulaa tästä tykkää, kun seuraa ja niin päin pois. What he says. Terveisiä. Terveisiä. Taaville ja Markolle. Jees. Lopetellaan tähän. Kyllä, moi.